suojaustehtävissä täällä TF2 ihmeellisessä maailmassa. En tiedä yhtään minkälainen kartta tässä on kyseessä. En ole varmaan koskaan tätä pelannut. Mutta ei sen väliä, lähdetään tutustumaan. Ja mulla on todella huonoja uutisia teille ja siitä mä itse asiassa halusinkin puhua. Elikkä on käynyt nyt silleen, että kaikki ne monen tunnin pelisessiot, mitä mä tässä pelannut viime aikoina, meni sitten huitsin Nevadaan. Kyllä, katosivat lopullisesti pois, mikä oli todella ärsyttävää. Elikkä sen takia nyt pidetään sitten pari viikkoa tässä pausseen. Mun pitäisi pelata kaikki mun pelit silleen samoihin kohtiin takaisin, missä ne oli silloin, kun me viimeksi silloin kun viimeksi te saitte videoa siitä. Elikkä pitkä aika pitäisi niinku pelailla kaiken näköisiä pelejä, koska siis oikeesti kaikki monet tunnit pelaamista meni pois. Mä voin kertoa teille hyvin surullisen tarinan tässä. Kaikki johtui siitä, että mä testailin vähän tuossa noin erilaisia Linux-distroja. Ja sitten Ubuntu jostain kumman syystä, normi Ubuntua olin laittamassa päälle. Kävi silleen, että mä yritin laittaa sen mount pointin toimimaan. Elikkä silleen, että se mounttaisi sen aina automaattisesti sen Windowsin mount windiin. Mutta kävikin sitten silleen ikävästi, että mä sain nyt jotain ihme kamaa ja mulla ei mahdu tähän minnekään, tänne voi jummia. Heitä tollanen menee. Ja saadaan sitten toi tonne. Mut niin. Elikkäs olin sanomassa, että mitäs mä olikaan sanomassa. Niin eli oli semmonen ongelma poikaneen tässä näin, että se vaan päätti, että formatoidaanpas toi osio sitten kokonaan. Että on ihan kiva juttu, että tyhjennetään se. Vaikka mä en käskenyt formatoida sitä, mä halusin vain sen pointin siitä. Ja itse mounttaa se automaattisesti. Mut siis jostain kumman syystä se päätti, että nyt formatoidaan tää, että se on tosi kivaa formatoida. Ja kävi sit silleen tosi ikävästi, että kaikki meni. Ja vitutti siis ihan suunnattomasti. Mulla oli oikeesti siellä South Parkia, oli Thiefiä, oli Toivingin kanssa pelailuja. Semmoista haastekarttaa, mikä meni ihan mukavasti silloin. Ja mulla oli siis ihan kaiken näköistä kamaa siellä paljon. Oli myös muutamia haastekarttoja, teidän lähettämiä haastekarttoja. Ja kaikkea muuta, siis ihan mahtavaa oli siellä juttuja. Ja tosi hyvä TF-sessiokin oli siellä. Siis siellä oli kaikkea semmoista, mitä mä en ollut vielä kerennyt editoimaan. Monta tuntia kamaa. Kaikki on... Mun kaikki kartat, mitkä oli Windowsissa tallennuksessa. Siis mitä? Piip! Kun tulee paljon kiroilua päänupissa. Siis oli kyllä sellaiset fiilikset sen jälkeen, että mun koko muukin päivä meni kyllä silloin ihan pieleen, ettei sen puoleen. Mut nyt te tiedätte sitten, että miksi ei tuu vähän aikaa mitään videoita. Tälle kuukaudelle mä oon tehnyt jo etukäteen kaikki noin katsojien haastekartat, eli tää kuukausi tulee kyllä täyteen katsojien haastekarttoja joka toinen päivä, ihan kuten tähänkin asti. Mut ne on tehty siis jo etukäteen ennen kuin tää tapahtui. Mä aina tein jonkun kuukauden verran etukäteen videoita. Tai siis noita katsojien haastekarttoja teen silleen eteenpäin, koska sitä varten, koska niitä tulee koko ajan lisää ja mä tykkään pelata niitä joku 5 kerrallaan. Niitä tulee aina silleen paljon eteenpäin, et jos te löydätte katsojien haastekarttoja, mitkä ei julkaistu vielä. Ne on siellä listalla jo, mutta niitä ei julkaistu. Se tarkoittaa sitä, että ne julkaistaan myöhemmässä elämäntilanteessa. Mutta joo, eli tälleen kävi mulle ja mä oon siis todella pahoillani, että oon taas ollut tyhmä. Mä oon aika tyhmä aina joskus, ei voi mitään. Ja tosiaan, mitäs sitten? Sitten vaan pitää sanoa, että paremmalla onnella tulevaisuuteen. Ja mä pidän nyt pari viikkoa tässä muutenkin sitten pausseen. Koska nyt on kaikki tupemiittejä tulossa, Robeconi tulee ihan kohta. Eikä tästä loppuu aikakin pelaamiselle. Jotenka pidetään pari viikkoa tässä pausseen. Mä pelailen sinä aikana sitten vähän eteenpäin näitä pelejä, mitkä oli jo pitkällä ennen kuin tapahtui toi katastrofi juttu. Joo, elikkä sellaisia suunnitelmia.
otan pari viikkoa pausse. Mä pahoillani, niin jos en kauhean aktiivisesti vastaile teidän kommentteihin siinä aikana. Tai pyöri irkissä kauheasti. Kyllä mä varmaan kyllä tulee irkissä pyörin joka tapauksessa. Mä sain just hienon mahtavan läppärin. Kattokaa. Hieno mahtava läppäri. Ja tällä mä aion mennä joka paikassa. Kun mä menen Tupemiittiin, niin mä käytän sitä Onnibussissa. Kun mä menen Ropeconiin, niin mä käytän sitä aina silloin, kun mä en tee mitään muita juttuja siellä. Muiden tyyppien kanssa. Muita juttuja muiden kanssa. No joo, en tiedä tuleeko Ropeconista paljon käytettyä, mutta muuten kuitenkin melkein aina päällä. Luultavasti ainakin toivottavasti. Ja sellaisia. Mä yritän tässä kuitenkin tehdä teille videoita sen verran kun jaksaa, viittii ja haluaa. Mut huomenna ollaan kaikki Turus. Siellä on Tupemiitti, iso thumbs up sille. Ja sitten keskiviikkona 23.7. olisi Tampereen Tupemiitti. Ja sitten tietenkin Tupekoni. Mä en tiedä onko siinä välissä vielä jotain miittejä. Mulle ei ole ainakaan kerrottu niistä mitään. Oulussahan on joku miitti, mutta eihän kukaan nyt sinne asti jaksa lähteä. Se on niin kaukana. Mut joo, näyttää siltä pahalta jutulta, että nää vie meitä ihan kypälä täällä ja se ei oo yhtään kiva juttu. Mitä hittoa? Ai niin mä oonkin näitä! Mä oon näitä, joo, siksihän mä en pystynyt niitä tappaa. Omia yritin tossa tappaa tosiaan. En oikein tiedä mikä tota kameraa vaivaa, siinä on jotain tommoset mömmöä tossa sivussa. En tiedä miksi. Ei mitään tietoa. Sille kävi vähän ikävät, kun me edes paiski selkään. Hieno juttu. Oho. Se oli varmaan meikäläisiä, mä luulen. Onks täällä joku jossain? Vai tuolla jengi? Pius, patch! Oh no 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 no. Tämähän menee aivan vallan mahtavasti. Älä nyt viitti hei, älä yhtään viittittää. Siellä riehua. Hää! Ai sieltä tuli toinen jätkä törkeesti päälle. Joo, mä vedän tätä kolaa tässä vähän, kun mua potuttaa niin paljon noin videojutut. Siis tosiaan oli kyllä ihan oli ihan hyvää matskua kyllä paljon siellä videoiden joukossa, mitkä meni pois. Siellä oli myös osaa niistä vanhoista videon striimeistä. Oi hittoa, mua kyllä potutti ihan hirveästi sen jälkeen. Mut joo, ei voi mitään, turha jäädä miettii jotain vanhoja juttuja. Pitää vaan jatkaa aktiivisesti eteenpäin tämän loman jälkeen. Ja mä oon päättänyt, että me tästä lähtien pelaillaan enemmän myös Team Fortressia. Elikkä aina kun mä pelailen, niin voitte tulla messiin. Joinatkaa vaan meikäläisen, jos ootte mun kavereita. Jos ette oo mun kavereita, niin löydätte mut Steamin ID:llä Tevin. Ja sit tietenkin siitä meidän uudesta Steam-groupista Murgue. Kunet? Murguunet se on joo. Tosiaankin se on oikeastaan se IRC-kanavan oma semmonen Steam-yhteisö, mut sinne saa kaikki muutkin tulla. Ja siellä tosiaan ilmoitellaan kaikista tulevista pelisessioista. Te voitte seurata myös Twitterissä sitä samaa tota poppoa, tai Murguunetti. Ei se mikään poppoa, se olen minä oikeesti. Koska mä en omalla Twitter-tililläni ilmoita kaikista pelisessioista, eli kannattaa seurata joko Irkissä, Twitterissä tai sitten siellä Steamin groupissa. Eli niissä kaikissa ilmoitellaan kaikista tulevista pelisessioista. Et tiedätte sitten aina, että koska mä oon menossa, koska on tulossa, koska on saamassa turpaan ja hitosti! Ihme kakku täällä näin. Alright, sit jatketaan matkaa. Punuaiset, missä te ootte? Tulkaa mulle moi sanomaan ja saatte siitä vähän lämmintä kättä. No nyt ikävästi kyllä saanut ton meidän... Mitä hittoa mä oikein jumitin tossa? Ai. Voi ei, nyt menee kyllä helvatun huonosti loppu tää kunnon meininki ihan totaalisesti. Kuolemia vaan tulee kauheesti. Tei sen väliä.
Tää on jostain syystä sellainen peli ollut mulle aina, että vaikka kuolis, vaikka olisi häviäjien puolella ja kuolis kauheasti, niin on kuitenkin semmonen ihan hyvä fiilis pelata tätä, ettei tuu semmoista fiilistä, vaan että on niinku jes meininki. Kun taas aika useasta muusta pelistä, missä on tämmösiä samanlaisia elementtejä, niin tulee heti semmonen vitsi mä pääset tosta. Voi ei! Kärkeä Voihan persu, otetaanpa sieltä nyt jonkun näköinen, toisen näköinen. Hebo. Vaikka tommoni vähän hevi mies. Täällä näyttää olevankin näitä suomalaisia pelaajia tällä hetkellä tuolla punaisten puolella. Just killas Dovcat ja sitten Sandu meikäläisen. Ja toivottavasti nyt me ei hävitä tätä. Se häviö kuitenkin ottaa mua päähän, vaikka tää muuten ei olekaan sellainen peli, että kauheasti ottaisi päähän. Raititen, me ollaan niin pulassa nyt sitten, kun ne pääsivät tuohon hyvään paikkaan pääsivät. Älkää viittikö siellä riehua, kaveri. Enkä nyt spaila sinne, tehkää niille jotain. Sieltä putoo jengiä kauheesti alas vaan. Niillä on ihan hyvä poppo tuo, täytyy sanoa, kyllä. Ihan mahtava jengi vastassa. Voi ei, sieltä kyllä tulee niinku, ei me maita niille yhtään mitään kyllä enää, täytyy sanoa. Ne vie meitä ihan kybällä. Aika loppuu kohta. Otas vaikka tommonen jätkä tällä kertaa. Voi ei! Aika on ihan finaalissa. Ei voi vaihtaa tiimiä enää. Mä olin alun perin punaisilla, kuten varmaan muistatte. Ja nyt sitten kävi tälleen. Ikävät. Tosi ikävät. Me hävittiin tää. Ei oo siis niinku todellista. Niin hyvin me lähdettiin kuitenkin tosta noin menemään. Ja nyt sitten kävi ihan päinvastoin. Elikkä kuolema tuli korjaamaan. Itse kun tää latailee tätä liian kauan tätä asettaan. Kuolkaa kaikki. Joo, siihen se loppu. 10 seconds, voi ei. Mut nyt te tiedätte, miksi meikäläinen on vähän hiljempi tässä näin. Seuraavat pari viikkoa ainakin. Että moikka moi vaan kaikille ja näkylä jälleen kerran seuraavissa pelisessioissa.